Me päästiin Hella Vuolijoen huoneeseen. Mennään katsomaan, miltä se näyttää. Me ollaan siis Home Hotel Katajanokassa, mikä on rakennettu vanhan vankilan tiloihin. Hella Vuolijoki oli Ylen pääjohtaja, poliitikko, liikennäinen ja näytelmäkirjailija. Hän sai jatkosodassa tuomion maanpetoksesta ja istui tuomiotaan täällä Katajanokan vankilassa juuri tässä samaisessa sellissä. Hella oli tuomionsa hyvin tyytymätön, vaikka tuomiota lievennettiinkin. Kuuleman mukaan Hella vaeltaisi tyytymättömyytensä vuoksi edelleenkin täällä vankilan tiloissa, etenkin täällä 3. kerroksessa lähellä tätä omaa selliään. Täällä onkin nähty mustaan mekkoon sonnustautunut hahmo ilmeisesti useinkin. Ja arpa onnihan osui meidän kohdalle ja me päästiin yöpymään juurikin tähän Hella Vuolijoen vanhaan selliin. Tässä on ollut 2 selliä. Tästä palkista näkee, että miten nämä sellit on mennyt. Ja niillä on ollut vaan noin yläikkunat. Eli toi on tehty jälkikäteen. Ja yhdessä sellissä on ollut 4 ihmistä maksimissaan. Tässä on vielä kuvia, miltä nämä sellit on vankila-aikana näyttäneet, eli ihan tämän hetken luksusta ei ole ollut vangeille tarjolla.